Että kuvitelkaas, miltä pitkä katu olisi näyttänyt moottoritienä. Yle uutisoi siitä, miten poliitikot ei halua vallata tilaa autoilta muille liikennemuodoille. Jyväskylässähän meillä on tää Länsipäijänteen tie, missä mä nyt oon. Niin tää oli aikanaan nelikaistainen moottoritie. Suomen lyhin moottoritie. Nyt meillä on osa laadukasta pyöräbaanaa. Tie on siirretty tonne 2 kaistalle. Tässä on sen takia näin leveä tää viherkaistalle, koska moottoritie olisi oikeasti mennyt tästä, noussut sillalle, jatkunut tuosta Köyhälammen yli, halkonut Mäkimattia. Onneksi näin meille ei käynyt. Myös Jyväskylä painii tämän kanssa. Bussikaisten jatko Tourulaa aiheutti jokin aika sitten aika paljon polemiikkia, vaikka se nopeuttaisi bussien, taksien ja ammattiautoilijoiden liikennevirtoja. Ja kaikista törkein juttuhan tässä on se, että meillä on valtuusto, joka on yksimielisesti hyväksynyt sen, että joukkoliikenteen laatutasoa lähdetään parantaa. Ja siellä oli mainittu tämä bussikaista. Nyt kun pitäisi sitten lunastaa ne lupaukset, niin sitten lähdetäänkin aktiivisesti jarruttamaan. Kenen ääni kuuluu liikennepolitiikassa?